Arvon juhlarahvas, seuraa tiedoitus. Ollikupin seikkailut jatkuvat uudessa loistokkaassa ja tajunnan räjäyttävässä elokuvassa. Elokuva ilmestyy lähipäivinä tällä kanavalla, linkki on tuossa alempana. Jos et ole tutustunut vielä kuppiin itseensä ja tämän kanavan laadukkaaseen elokuvatarjontaan, niin varaa paikkasi heti kanavalle alla olevasta linkistä ja tutustu Ollikuppiin. Kun tilaat vielä automaattisen tiedoituksen painamalla kellon kuvaa, niin Ollikupin uusimmat seikkailut ovat pian katsottavissasi.